alle. Heräsi. Tulee kohta alas. Kaikki valmiina. Tehdään Chelsean 6-vuotissynttäreistä ikimuistoiset. Stacy tykkää synttäreistä. Hän ottaa ne tosi vakavasti. Ehkä turhankin vakavasti. Minä hoidan ruuat. Barbie, sinä saat harhauttaa Chelsea. Skipper, sinä saat koristella paikat. Eikö Ken voisi? Ken kasaa Chelsean lahjaa autotallissa. Se on pyörä. Chelsea puhuu aina pyörän hankkimisesta. Tästä tulee upea ylläri. Ja minä pääsen esittelemään Barbille tekniikan taitojani. Ihana synttäriaamiainen ihanalle päivänsankarille. Tämä on tosi kivaa. Mutta juuri nyt minä haluan kaikkein eniten... Ei kestä. Skipper, ala äkkiä koristella. Ken ei valittaisi tuolla lailla. Leipominen on tosi rankkaa. Miksi minä saan aina raskaimmat työt? Arvaa, mitä minä haluan synttärilahjaksi. Yksisarvisen. Pieleen meni. Pinkin yksisarvisen. Ei! Laulavan pinkin yksisarvisen, joka toteuttaa toiveita.